Heijastin kannattaa laittaa oikeaan paikkaan, oikealle puolelle, polven korkeudelle. Varmista, että se heiluu vapaasti ja näkyy sekä eteen että taakse. Tien ylittää myös henkilö ilman heijastinta. Selvä ero. Näkyvä suojatien ylitys on turvallinen. Heijastimen merkitys korostuu, kun seisot odottamassa pysäkillä. Ilman sitä saattaa tulla ongelmia. Tummiin pukeutunut henkilö ei erotu ja aiheuttaa melkein vaaratilanteen yrittäessään saada bussin pysähtymään. Auton vieressä on 2 henkilöä. Yhdellä heijastin, toisella ei. Havaitsitko muita mahdollisia henkilöitä? Katsokaa, miten selkeän eron heijastin tekee. Vastaan tulee 2 pyöräilijää. Kummalla on heijastimet kunnossa? Jep, näette heti sen, joka on varustautunut oikein. Missä vaiheessa huomasit pimeän pyöräilijän? Ei ole ihan helppoa. Moni ajattelee, että kyllä mut huomataan, mutta oma näkyvyys on kyllä aika helppo yliarvioida. Tie näyttää kirkkaalta ja valoisalta. Jopa sanomalehden luku onnistuu. Kuitenkin vasta heijastimen avulla todella erotut. Muista, että heijastimen käyttö on erittäin tärkeää myös valaistulla alueella. Tässä kohtauksessa korostetaan jälleen, miksi heijastin on pakollinen varuste pimeällä. Tuo nukke ei käyttänyt heijastinta ja se huomattiin aivan liian myöhään. Kun valitset heijastinta, varmista, että siinä on oikeat merkinnät. Näitä heijastimia suosittelevat esimerkiksi Liikenneministeriö, Liikenneturva, Fennia, Autoliitto ja ennen kaikkea rahtarit.